Humala on itse asiassa aivosolujen myrkytystila, voidaan sanoa. Eli kun alkoholia juodaan, se imeytyy elimistöön, menee aivoihin ja sekoittaa aivosolujen toimintaa. Ja tämä estyön niin kuin häviäminen siinä alkuvaiheessa perustuu juuri siihen, että ensimmäisenä alkaa nämä meidän korkeammat aivotoiminnot, jotka on täällä etulohkojen alueella ja jotka ohjaa tätä meidän kognitiivista toimintaa ja tavallaan niin kuin on semmoisia portinvartioita. Niin ne alkaa sitten toimimaan huonommin. Ja se on alkuvaiheessa ihan ok, koska sitten ehkä uskaltaa vähän puhua. Mutta sitten kun niitä riittävästi puuduttaa, niin sitten alkaa tulla näitä lieveilmiöitä. Sitten ollaan aggressiivisia, menee hermot äkkiä tai tulee tehtyä pikkujoulus jotain, mitä sitten aamulla hävettää hirveästi, koska ei se korkeampi aivotoiminta tavallaan ole estänyt niitä meidän impulsseja, jotka syntyy siinä ajassa, jotka sitten juhlinnan aikana eteen tulee.